Joo, tuli tuossa tommonen sohva haettua. Ihan niinku uusi sohva. Ilmaisis saa kun joku ostanut uuden, niin tuommoinen divanisohva punainen. Se tuossa nyt on nuo tuolit sen takia, kun silmä välttää muualla alun, niin nuo aina laittaa, kun lähtee helvetti tai koirat menee. Ne nimittäin äkkiä tuhoaa nuo koirat ja sitten vituusit tarttuu karvoja. Ja pitää koettua vaan opettua helvetti. Tiellähän on tämä yksi nahkasohva ja tuolla on toinen. Ja saavat niissä telemme sitten. Säätänä. Joo, ehkä tässä. Tämähän kummosempia. Kohta pitäis perkulaattorilla keittää tuossa päiväkahvit ja illasta pitää käymä salilla tuossa jumpalla ja tänä päivänä minä olen jättänyt kirpputorin kierroksen väliin. Kun ei puhua tänä kehannukkeella. Mutta joo. Tämmöstä pientä päivitystä tieltä, ehkä tässä tämä kummasempaa.